Mä oon Topi Koskinen Leadiniltä. Leadin auttaa asiakkaita tekemään heidän tuotteistaan helpompia, tehokkaampia, turvallisempia ja tyylikkäitä. Suunnittelemme ja toteutamme käyttöliittymät vaativiinkin käyttöympäristöihin ja uusiin teknologioihin. Yksi asiakkaistamme on Jaguar, jolle olemme suunnitelleet autoviihdejärjestelmän käyttöliittymää. Luksusautojen viihdejärjestelmissä yhdistyy monia käyttökokemustyön keskeisimmistä tavoitteista. Helppokäyttöisyys, turvallisuus, elämyksellisyys ja tyylikkyys. Voimme myös auttaa tuotteen markkinoille viemisessä. Esimerkiksi Jolla-puhelimen lanseerausvideossa se oli Leadinin suunnittelema ja toteuttama. Käyttökokemuksella on suora vaikutus bisnekseen. Kuluttajahan ei hankalaa tuotetta edes osta tai rumaa, ei ainakaan toista kertaa. Ammattisovelluksissa käytettävyys tuo suoraa taloudellista hyötyä. Se säästää aikaa, rahaa ja koulutuspäiviä. Leadinin osaamista on käyttäjätutkimus, käytettävyyden suunnittelu ja korkealuokkaiset visuaaliset ratkaisut. Me myös toteutamme ratkaisumme, joten saat meiltä kaiken yhdeltä luukulta. Ota yhteyttä, niin kerro lisää.